Yeah. Oikein paljon tervetuloa takaisin LA-Noiren poriin. Siitä nyt on vierähtänyt taas. No ei nyt toisaalta pitkä aika, mutta vähän aikaa. Mun ääneni on lähdössä todennäköisesti johonkin lämpimään maahan. Goddammit. Kyllä me pärjätään, mä uskoisin ainakin niin. Mulla on tässä pullollinen vishyä vieressä, niin mitä se sano? Otetaan toi. Can't PD find me where I hide myself. Niin, what? En tiedä. Looking in wonder to heaven, while yet the music field along, I hid myself within a fountain in the public square, where I lay like the reflex of the moon, seen in a way under green leaves. Eikä mitään muuta. Kato taas sitä muuten vielä uusiksi. I lay like the reflex of the moon seen in the green leaves. Toi on jonkunnäköinen arvotus, mä uskoisin näin. Hyvin vahva uskomus on tähän. Poetiksi. Okei. To suffer woes, which hope thinks infinite. To forgive wrongs darker than death or night. Hyvin mielenkiintoista. If the note is from the Dahlia maniac, he definitely also killed Teresa Terrellson. Mal and I agree. But where does that leave us? If this is the Dahlia killer, and he is responsible for the Terrellson murder, not to mention the Mueller case. Hang on a moment, Skipper. Let me finish, Rusty. We have five birds and none in the bush. The department will not survive a scandal if we have to let them all go without catching a fiend first. Your careers will be over for a start, gentlemen. Looking in wonder. Ah, fuck it. I knew this run was too good to be true. I hid myself within a fountain in a public square. You like that stuff? What is it supposed to mean? It's supposed to... Forget what it's supposed to. What does he want? Where are you going with this, Cole? He's obviously taunting us. He believes he's far more intelligent than we are. Okay, it's some kind of story, right? A guy that God hates, chains him up. It's an allegory, Rusty. A what? Story with two meanings. A symbolic meaning. That's what he wants us to think. Could he be using it literally? Within a fountain in a public square? Could it be that easy? Can somebody tell me what the fuck is going on? A fountain in Pershing Square. Come on, we have a clue. Captain? Thanks, Ray. Be careful, Phelps. This is his green leaves. Elikkä no, katsotaan, jahka päästään sinne asti, että mikä tässä nyt on niinku homman nimi. Sä jumahduit sinne. Pitikö odotella, että pääs ovesta? Okei, joo. Mitä täältä pääsee pois täältä? Hyvä. Huhho. Tää peli on, mä uskoisin hyvin vakaasti, että tää on jo viimeisiä tehtäviä, koska nyt me koitetaan saada kiinni kahden murhan tekijää. Enough women have died. Yeah, and it's our ass. Mahdollisesti tämä jätkä on tehnyt nämä kaikki murhat. Tai jukkut ainakin, koska tekotavat on jossain aika samanlaiset. En tiedä. Anteeksi taustameteli, mulla on pesukone päällä. Mä en tiedä, että kuuluuko se sinne, mutta kuitenkin. Under green leaves.
Shadow of Moonlands. Okei, se on jossain täällä. Rather you than me, pal. Olet sä ollut tuo vedessäkin. Se on itse asiassa tuo vedessä täällä päässä. Täällä. Aha. The local hobos use that as a drink. Jaa, jaa. Uusi viesti. Ehkä sen johdattelee meitä johonkin. There is a cave. All overgrown, trailing odorous plants which curtain out the day. Where next? Nyt on aikaa mielenkiintoista. Todennäköisesti tää kertoo, mihinkä mennään. Elizabeth Short. Betty Short. Black Dahlia. Black Dahlia. Elizabeth Short's social security card. Jesus Christ! That's not all. There's another stanza from Shelley. Can you work it out? Niin. Got a city map? See if he can work out where he's taking us. I don't like this freak leading us around by the nose. The poem expert referred to the landmark. Main map stood at the destination. Ah, joo, tota, Street crime location. Tota, tää voikin olla melkoisen pitkä jakso. Oi, kyrpää. Tota noin, niin. All overgrown with trailing odors, with curtains. Floors and paper in a vein. Oh god. Okei. Tota noin, otetaan pieni breikki. Mä kirjoitan tän itselleni ylös tän koko tarinan ja koitetaan kytätä tosta kartasta sitä sitten. Joten BRB. Just joo. Okei, no olishan se pitänyt tietää. Mä sain koko helvetin tarinan kirjoitettua. Ja tota... Samalla hetkellä, kun mä laskin kynän alas, niin toi jätkä alkoi sepittään, että missä se mahtaisi olla. Elikkä just toi loppu, minkä te kerkesitte näkee. Turhaa kirjoite. Elikkä nyt mä tiedän sen, että sit kun tulee uusi vihje, niin mun pitää vaan odottaa. Clip this fuck and we get citation. Mahtavaa. What a day to be a cop. Pencil pushing park and we'll be able to shove you aside. Sorry, kuvasin tämän vissyn. Tosiaan on kysytty, että missä sitä GTA:ta on, mitä mä olen luvannut. Mulla on ollut kiirettä siis. Työt vie kaikki mun voimat. Nyt tänään on poikkeus. Mä olen nukkunut hyvät yöunet, mä olen myöhästynyt töistä. Ja työpäivä meni yllättävän hyvin. Mä totesin, että perkele, minähän peloin L.A. Noirea. Mutta tota, ne GTA-videot tulee jäämään aikaa todella paljon. Niin mä pyrin tekemään niitä viikonloppuisin. Mutta mulla on ollut kaikki viikonloput tässä nyt täynnä jonkunnäköistä menoa. Ensi viikonloppu tulee oleen, seuraava viikonloppu tulee oleen puoliksi. Ensi viikonloppuna
detectives, LAPD. Mulle tulee yksi, ehkä teillekin tuttu ihminen, kyläileen, me striimataan. Kyllä. Ja tota, seuraavana viikonloppuna taas mä pidän sen Sherlock Holmes-striimin. Sitten siinä menee todennäköisesti koko viikonloppu. Kertoksi, että mikä kerros? Katsotaan, mikä frendi juoksee ylös vielä. Ja tota... Niin. That's it. Kumpi suunta? Hei, mulle tuli nyt muuten semmonen pieni flashback tästä kohtaa. Tuolla näkyy, että pääsee sisään, mutta tota... Tää on vissiin viimeinen tehtävä. Mut joo, tota... Mitä mä... Tutkin internettiä. Missä oli kaverini jo? Missä meni? Dude? Niin, tutkin internettiä, varmaan tänne. Niin tota, parikymmentä tuntia menee siinä läpi pelussa. Sen Sherlock Holmesin läpi pelussa. Joten se tulee kestää pitkään. Ja mä en pelaa sitä yhteensoittoa. Ops. En pelaa yhteensoittoon. Okei. Vaan tota, totta kai siinä on yöt välissä. Mitäs hän putoile koko ajan? Jaa. Mistäs me jatketaan? No niin, tossahan tuli ohjetta ajelee. Tasapainottelee, mutta kun mä äsken painoin oota, niin se kääntyi niinku väärään suuntaan. Sillä nyt... Ah, tossahan meillä on viesti. Ja kello. Okei, no tätä mä en kirjata ylös, se on ihan varma. Ja eteensä pitkä. From the temple's high of man's ear and eye, roofed over sculptures and posy. Where have I seen that? From the Mortimer's... Diadal wings. Diadal. Diadal wings. Ja kello. Deirdre Muller's missing watch. Okei. Okay. Hyvin, hyvin, mielenkiintoista. Ah, piti sanoa just, että toi tippuu tosta. Jesus Christ, open up that goddamn thing. Find a rope, Rusty. There is time. See if you can swing that thing from side to side. Get it over the edge, then jump for it. Wait. Mikä on logiikka tässäkin, että... Come on, come on. Okei, okay, en tiedä. Hyvä. Toisaalta mä haluaisin, että se menee pitkään, koska tää on mielenkiintoinen tehtävä, ainakin tähän mennessä ollut. Kun taas muut on ollut silleen periaatteessa läpihuuton juttuja. Tai onhan tääkin siinä mielessä, että ei mun tarvi silleen miettiä. And a scrap of the poem. Another location. If I can work it out. Okei. Okay. Sitten taas. Mietitään. Että missä se voisi olla. Tota, aha. Otetaan paussi taas tähän väliin. Siksi aikaa, että tää keksii sen. Joten PRP. Ear and eye. It has to be the tower at the public library. You say so. Vähän aikaa siinä menikin. Voi ympär, älä nyt sitä ota, kun tää oli ihan hyvä auto. Mennään tälle. Mä kerkäsin kiusaa ja tuota kaveria, mä ajasin ylitte kerran ja... No tälleen mä kiusasin sitä. En mä tiedä, ei nyt... Oho. We survive this, it's gonna be a miracle. Ei me nyt omalla autolla ajasin mennä. Sorry. It's a pleasure to bring you along. Demonstrating how much smarter you are. You can enjoy it while it lasts. Jos nyt kerrankin itse. Got you now, genius. Coming for you.
Mä meinasin jo turhautua yhdessä vaiheessa, kun tää tota... Through this intersection. Miettii tossa. God fucking... Jesus, Bill! Okay, at the next corner, hang a right. Mä miettii niin kauan, niin tota... Luulin, että mun pitää ite mennä etsiä sitä. Tai onneksi tarvinnu. Keep on straight. Tai kyllä mä tosiaan kyttäisin jo karttaakin pikkusen. Sori. Need you to take a left at the next corner. Selvä. Hey! Se oli taktikoitu. Sladi. Hey, coming through. Mitä? Tosiaan tapahtuu. Oh god. Eikä. Tuli nyt todella paha flashback tästä kohdasta. Tästä voi olla, että mä muistan jotain ihan muuta. Go get him, Tiger. Slow me down anyway, old timer. Niin saatana. Mikä sä menit? Meni vetää natsaa johonkin siellä saatana. Ei yhtään kyttää sieltä. Tapasinko mä tästä, jos pääsen? Sitten siitä. Takso mykkä. Sitten tota tonne ylös pitäis mennä. Mä kaavailin tossa kun... Oho. Kattelin noita tota... Sitä ohjetta. Niin mä ajattelin... Älä nyt sinne putoa. Ajattelin, että se voisi olla niinku toi... Observatorio. Tietääkö ihmiset mikä semmonen on. Koska niinku... Korkee, pyöree, en mä tiedä. Ihan sama. Onneksi ei tarvinnut itse miettiä. Tässä on sekin niin kuin... Rupesin tossa fundeeraan, että... Minkä takia mun pitäisi itse niitä miettiä, kun tota... Mä en edes tunne tätä kaupunkia tässä pelissä. Haluatko? Kiitos. Niin tota, eihän mä voi tietää missä joku mesta on. Okei, nyt ei pudota. Sovitaanko näin? Cool, folks. Cool. Thank you. Hyvä. Sometimes a step backwards is a step in the right direction. No, totta. Mitäs nyt niinku tästä... Jotenkin, ups. No, joku. Miten nyt niinku tohon päästä, missä noita tota... Tohon. Älä nyt mene sinne. Mä tästä siihen jotenkin. En. En pääse. Tota... Tuolla on kyllä kieltämättä hitusen jännä äärellä, että mitä täältä niinku pitäisi ehtiä. Ja sä et siitä suostu menee. Hyvä, cool, Phelps. Master Detective. Toisaalta taas toi kyllä vaikutti ihan loogiselta mestalta mennä. Koska mä en pääse tonne kiertämään mitenkään. Mutta tota... No, katsotaan. Mitä täältä löydetään. Jos sä sanoo sen uusiksi, niin mä en vittu tiedä mitä mun pitää tehdä. Älä nyt jaksa! Sä oot hukannut sun lätsäskiin. Ei, kaaduta. Hyvä. Ei sanon. Elikkä tänne päin. Nyt mä muistan minkä takia mulle tulee se hirveä flashback juurikin näiden kiipeilyjen takia.
Sehän on Illuminati silmä, Herran Jumala. Täällähän meillä. Mä tiedän mikä tää on. Our Lady of Guadalupe, ripped from Antonia's necklace. Eli me nyt käsitellään samaa urhaajaa, joka on tappanut nämä kaikki. Herran Jumala, mikä miesti. Sepulchered emblems of dead destruction, ruin within ruin. So this is a treasure hunt. Nice. Okei. Mä kapuan alas ja en kapuakka. Ai se kapus itse. Religious metal from the Maldonado case. The Dahlia, Molar, Maldonado. This gets out. We still have to find the guy, Rusty. Another poem. You must have some idea, right? Come on, Phelps. We're on a roll here. Don't let me down. I won't let you down. See the cop they've been talking about on the radio? Want another accommodation? Joo. Palataan pienen mietintätauon jälkeen. Hard, black, deep. Oh! I don't get it. Keksi. The tar pit's rusty. Keksi. All those remains they found there, of course our guy's attracted to it. Mahtavaa. Well, let's hope he got stuck in them. Loistavaa. Jätetään tää tähän ja lähdetään menemään. Siinä ei mennyt yllättä. No kyllä siinä aika kauan meni, kuten ne. Huomatta, mulla oli tylsä. You know the way. You can drive. Joo. Otan kaverin ajaa paikan päälle. Mä koitin saada mahdollisimman isoa liikenneruuhkaa aikaiseksi, mutta ei se oikein onnistunut sitten. Herre. Mielenkiintoista. Hyvin mielenkiintoista. Mun pesukone on muuten lopettanut töisin vasta, kun ei kuulu minkäännäköistä taustameteliä. Okei, mulla on muuten caps lock pohjassa ja koitan painaa kakkosella eteenpäin. Ding ding, jee. Nyt se osaa juosta. Ei. Okei. These are my best shoes, Phelps. I'll leave you to it. Ei tarvi. Kai. Ei kun, oh. Joo, tää oli tää. Very funny. God damn it. Whoa. Get a move on. All those boards are sinking. You want to end up like the other fossils? Okei, mun pitää siis kiirehtiä tässä. Joo, tää. Gangway snake around, pal. Can you see it through the car? Snake. En mä tiedä. Liiku. Mun näppäimistö. Ei. No, kiitos. Ei kun... Siihen, hyvä. Steady. No niin, hyvä. How you doing out there? I'd be doing better if you were the one trying to get across this thing. Tää on todella ärsyttävä tehtävä. Jos mä nyt oikein muistan. Ainakin siis silloin, kun mä pleikkarilla tän pelasin läpi, mulla meni ihan satanan kauan tän kanssa. Johtunee siitä, että pleikkarilla tän pelaaminen oli vähän haastavampaa, kun ei ollut hiirtä millä pyöriä. Okei, nyt ei tarvitse kävellä enää, kun olisi paskat housussa. Täältähän meiltä löytyykin. Katso kenkä! No. Tää on niinku peli haastavin tehtävä. Okei. Okay. Next big thing. Sphere which is as many thousand spheres.
Okay, where to now? Use candle light. Okay. 1,000 spheres, solid as crystal yet empty. Isn't there an armillary sphere at the LA County Art Museum? What the fuck are you talking about? Let's go. Oh god. Paras vastaus ikinä. Okei. Okay. No saatiin tänne liikennetungos aikaiseksi. You can drive. Mahtavaa. Se on hyvä, että sä vedät sen oven kiinni, vaikka siinä on ove. Toisaalta herää kysymys, että minkä takia mä näytän teille kaiken tän. Kaikki nämä kohdat, miksi mä vaan hyppää suoraan siihen loppukohtaukseen, mikä tästä tulee. Toisaalta on paljon mielenkiintoisempaa. Joku teistä saattaa Oh. God damn it. Jotkut teistä saattaa tykätäkin näistä. Mitä siinä lukee? This way the maze. The center of the proverbial labyrinth. How long is a piece of string? How many unsolved murders have we got? Oho, väärä nappula. Good looking. How many solved? Okei. Tässä menee. Kouluun. Jos mä oikein muistan, mä en pysty edes kattoo niinku ylhäältä päin, että missä mä lähen. Tai että mihinkä pitää mennä. Kato, pystyn kattoon. Ah, en pysty, mä jotenkin. No en mä kyllä kauheasti näe. Okei. Nyt mä muistan, minkä takia tää oli suht perseestä tää tehtävä. Tosiaan te, jotka seuraatte myös Minecraftia, mitä mä teen, niin mä oon siellä nyt tehnyt silleen, mikä tää on menossa? Mennään nyt tänne sitten, vaikka tänne. Nyt se tulee tänne ja tää vie tonne takaisin. Loistavaa. Eikö niin, se on täällä? Nope. Niin, jotka seuraatte kattokohti B-tiimiä, mä oon tehnyt siellä vähän muutoksia sinne mun residenssiin. Mikä tää menee? Yes! Se oli nopea. Pieniä muutoksia siis tehnyt sellaisia, että en koe, että niitä pitäisi niinku videolla erikseen näyttää. No niin. Voisi olla. Altars, judgment seats, prisons. No, it couldn't be. Vankila. Joo. Ei tarvinnut käydä pois. See? That was easy. I found Celine Henry's ring. How far does this thing go? How did we not catch this nut job? Niin. How did we not catch? I think the message might be on the throne there. Didn't I read about you shooting that place up 6 months ago? We've all got to make our name somehow. Okay. Tässä onkin vaikeampi tehdä liikenneruuhka tästä katoili auto omia aikoja. Siis aikaisemmassakin paikoissa kadonnut, mutta ei ole kadonnut kuin yksi auto. Niitä katoili vähän väliä tuosta, en tiedä sitä. Minkä takia, mutta katoili kuitenkin. Kiitos. Teet tila. Mitä se sanoo? Right ahead. Okei. Okay. Ja vieläkin, että turhaan. Sitä on varmaan kääntyä, kun se näyttäisi olevan suoraan edessä tai tuolla jossain. Olen uskonut siihen.
Holy hell. Ei käynyt huonosti. What? Kiitos. Takso, nyt kun mä oon ottaa, että meni muuten smoothista. Tosiaan, onks mä luvannut teille jotain sarjaa jostain tän jälkeen? En tietääkseni ole. Oh god, mä en tiedä mitä mä oon puhunut. Ainakin se GTA on alkamassa jossain vaiheessa mahdollisesti. Vaikka mä saan kuvailtua sitä. Kiitos, anteeksi herra poliisiauto. Ja Ei, tää on muuten viimeinen kohtaus. Ei jumalauta. Oi helättäinen. Mikä meni tekemään? Okei. Okay. Ei auta muu kuin kiivetä. Mutta mistä vitusta me päästään aloittamaan? Sä menit sinne. Täältä. Ei, joo, ei. Ei. Tuolta. Niin, sit tulee se... Tämä. Sherlock Holmes-striimi, niin mä uppaan sen kokonaisuudessaan sitten pätkissä teille nähtäväksi. Mä en tiedä, näkyykö toi teille näkyy. Välillä vilkkuu tuollainen joku valkoinen läpyskä ruudulla. Mä en tiedä, mikä se on. Jesus, now look what you did. Hang on, Paul. I'll get you off of there. Perkele, kun näinkö? Ei. Mitä? Okei, niin mun pitää balansseerata tässä niin kauan, että toi pääsee auttaan. No ei toi rodea heiluttaminen ainakaan auta tilanteeseen niinku mitenkään. You gotta make it to the next platform. Get that thing as close as you can, then jump. Kiitos. Joo. Ja niin kuin mitään ei olisi ikinä tapahtunutkaan, jatketaan matkaa. Se todennäköisesti... Miten missä se on? No ei ole kyllä täällä. Ja mun nyt täältä niin kuin alas takaisin. Kai. Oho, ei hypätä alas. Ladi. Ah, siinähän se on. Okei. Okay. Mitäs täältä nyt löytyy? Typewriter ring. Evelyn Summers. Eikö Evelyn Summersin keissi ollut viimeksi? Oli. Okei, vielä yksi. Place he calls home. End of the line. God. Escape from the set, joo. No. Joo, tää oli, tän takia tää oli paska tehtävä. Pleikkarilla tää oli yhtä helvettiä. Vaikka tää oli nämä vaan ihan suoraan juoksua, mutta... I thought so too. He murdered Evelyn Summers, Rusty. The last trophy was her ring. You find another piece of the poem? Yes. The last piece. Let's find out. Okay, sit mietitään. It's a church. Which one? The brother said we're either looking for a sailor or a minister. Frankly, I can't see this whack job preaching to a congregation on Sunday.
No. No, that doesn't fit. How about that abandoned church? No one's gonna bother him there. Worth a look, Rusty. Let's go. You're behind the wheel. Loistavaa. Todella puuduttavaa niin kun keksiä tekemistä toks aikaa, kun se miettii tuota mestaa. Toi on ihan hyvä, että tekee ton liikennesumpun siihen odotellessa. Tosiaan viikonlopun striimistä mä infoon sitten tarkemmin, kun tiedän itsekin vähän tarkemmin aikataulusta. Tota, siinä on kyllä koko lauantai-aikaa. Mutta jos seuraa Twitchissä ja siellä on asetuksissa, että tulee sähköposti-ilmoitus, niin sinne tulee ja Twitteriin lähtee automaatti-ilmoitus sitten. Mahdollisesti mä teen myös ilmoitusvideon aiheesta. En lupaa kyllä mitään, mutta se ei muuten ollut viimeinen paikka se edellinen, vaikka mä niin sanoin. Mutta kun siitä on edelleen todella kauan, kun mä oon pelannut tän läpi tän, niin toivotaan, että se olisi nyt tää. No ainakin ase on kädessä. Itse asiassa se on tää, koska Evelyn Summersin keissi oli viimeksi. No niin. Keep your hands where I can see them, or I'll be forced to redecorate the stucco with your entrails. We're from the LAPD, sir. I'm gonna tell you only once to lower your weapon. The LAPD, you say? Is it really possible you could have found me after all this time? How interesting. Put down the gun, shitbird. Last warning. This boorish ignoramus could never have found me. It was you, wasn't it? Remember me, detective? The temp bartender. Yes, you found me. You know what I'm capable of, and yet you walk in here like lambs dressed for the slaughter. We'll see about that. Mutta paskaa sihti on ollut. No mä veikkaan, että tää ei oo ihan kaikista paras. Se meni tosta. Down the tunnel? We can't let the son of a bitch get away. The house, Rusty. There must be another entrance into the house. The house, Rusty. Se meni tänne. Aha. Tough fucking duh. Täällä on vaan niin perkeleen pimeetä, että mua vähän niin kuin jopa pelottaa tää ehkä. Se meni sieltä tunnelista. Se on siellä tunnelissa. I'll go. Call for backup. Keep an eye out above. Oi saatana, saatana, kun sä ikäytet. You're an interesting man, detective. Why the police force? You're out. Reinforcements are on the way. Cease and desist. Menikö se tänne? Do I get a sense you're looking for personal redemption? Do you think we have something in common? Kohta tulee panosta. Tuleeko selästä? Okei, nyt ei ole Cole Phelps ihan elämänsä voimissa. No kyllähän se varmaan vähän sattuu, kun ammutaan haulikolla. Todella häiritsevää, kun tiedät, että mihinkä suuntaan se on mennyt. Surrender now or I will use deadly force.
ei ole kyllä tänne mennyt. Enkä mä usko, että no tää oli dead end. Tuleeko se saatana takaa? Lopulta se menee vauhdilla. Tää alkaa omalla tavallaan jo olemaan. Omalla tavallaan olen jo hyvin niin kuin ahdistavaa tää jahtaaminen. Mutta mä en näe yhtään mitään. You're exactly what I expected. We were looking for a low achiever. Missä vitussa se on? Reinforcements are on the way. Ei kiinnosta. Ammuin päähän. Noni. Mahtavaa. Eikä se mennyt kauhean kauaa. Where's the press, Cap? I think Phelps and I should get a medal for this. This has got to be the case of the year, right? The case of the century when you think about it. You finished? Yes, Skipper. Good. Because there won't be any press briefings or commendations. What are you talking about? We got the werewolf, the guy who killed the Dahlia, killed all the other broads. You got no one. Mason was a ghost. Can you at least tell us why, Captain? The hell of it. Mason is the half-brother of one of the most highly elected officials in this country. Oh. How high? Beyond the moon for mere mortals like us, Rusty. There'll be no more mention of him. The city owes you both. There'll be no mileage in ever bringing this up again. What's gonna happen to the suspects in the cases, Captain? I won't be a part of that. A bit of missing evidence at the grand jury. A procedural error here, a mistake there. They'll all be quietly let go. The DA knows how we ought to play it. That's it? I'm afraid it is. And I have some news for you, Phelps. No more rooting around in the entrails of cadavers and corpses for you. The head of Vice is as the chief for you. I'm reluctant to see you go to the glory boards of that Vice, but my hands are tied. Go home to that lovely wife. Celebrate your promotion. Jee, sain ylennyksen, koska tapoin sarjamurhan ajan. Nothing fucking else. Nothing fucking else. Saavutta Golden Boy at the simple art of murder. 15/15. No niin, City Damage. Kato, ei tullut paljon. Nice. Jatkuuks tää vielä? Mun mielestä kyllä ei jatkunut. Breathe out, kid. You'll go purple. I'm scared, Sarge. Everybody's scared, kid. Anyone who says he isn't is a damn liar. Tuleeko jotain? How many times have you been in combat, Sarge? I was with Raider Battalion on Peleliu my first time. Was it bad? It's always bad. Will this be bad? As bad as it gets, kid. But you stick by the Marine next to you, and he will stick by you. So, some of the guys, they aren't very friendly, Sarge. They've lost a lot of their friends in the last couple of days, kid. They think if they don't get to know you, that they won't have to grieve for you if you get killed. They're wrong. It doesn't work that way. Don't worry. No Marine in this company will let you down. Okei. Mä en muistanutkaan, että tää jatkuu vielä. Mutta ei se mitään. Se ei haittaa mua. Minäkin tää tässä vaiheessa. Me palaamme ensi pelivideon merkeissä. Ja se on.